Luin semmoisen uuden Mercedes-Benz G-maasturimallin tuommoisen kuvauksen ja katselin, että tuossa on nyt sitten, mitä poliisikin otti nyt semmoisia panssaroituja tämmöisiin erikoistehtäviin. Onko siinä nyt 9-pykäläinen automaattivaihteisto, 4 vetävää pyörää ja sitten siellä on 3 lukkoa. 3 kohdaa voidaan lukita ne pyörät niin, että se menee vaikka puuhun. Mutta siinä on niitä hammasrattaita varmaan suunnilleen saman verran kuin tuossa magnetotaktisessa bakteerissa. Ja näitähän niinku mahtuu tuollaisia moottoreita niin millimetrin matkalle 30 000. Ne on niin pieniä. Et kyllä siis jos joku sanoo vielä tänä päivänä, että ei ole luonnossa mitään merkkejä suunnittelusta eikä jumalasta, niin kyllä tämmöinen ihminen puhuu niin sanotusti läpi ja päähänsä, että kyllä on todella vuoren varmaa, että Jumala on olemassa. Tuossa oli pari vuotta sitten Helsingin yliopistolla väittely, jossa teologian professori väitteli Esko Valtaojan kanssa. Ja se oli muistaakseni Esko Valtaoja, Suomen suosituin tiedemies, niin Esko Valtaoja sitten loi hän lausumaan, että Jumalan olemassaolosta ei voi ole mitään todisteita, niin mitä tämä teologian professori sitten siihen sanoi? Niin siitä minä olen aivan samaa mieltä teidän kanssanne. Mutta että voi taivaan vallat, että heittäkää nyt sinne kehiin joku, joka pistää Esko Valtaojalle kampoihin, että ei Esko Valtaoja tiedä näistä mitään. Hän on tähtitieteilijä, ei hän ole mikroskooppiin kattonut, hän on vain kaukoputkeen kattonut. Mutta jos se katsoisi mikroskooppiin noita bakteereita, niin se huomaisi heti, että täällähän on tämmöinen moottori. Mistä se tuli, että kuka sen sinne, sattumako sen sinne rakensi. Eli tänä päivänä, niin ainahan Jumalan olemassaolo on ollut itsestään selvää, mutta tänä päivänä ei ole todellakaan mitään järkisyitä olla ateisti. Kyllä ne syyt on sitten ihan jossain muualla. Et jos ihminen sanoo, että mä olen järkevä, mä olen ateisti, niin ei ne nyt oikein istu samaan henkilöön. Ateismi on tämmöinen hankala juttu, että Darwin on siinä tämä pääkonna. Ja tämä eteni sillä tavalla, että Darwin sai päähänsä, että Jumalaa ei ole. Darwin rupesi vihaamaan Jumalaa, koska Darwinille kävi niin onnettomasti, että hän meni serkkunsa kanssa naimisiin ja sitä, se on vähän vaarallista, koska sitten lapset saa periytyviä tauteja ja Darwinin 8-vuotias tytär kuoli ja Darwin rupesi puimaan nyrkkiä Jumalalle. Darwin sanoi, että mä haluan tappaa Jumalan, että kristinusko on kamala uskonto ja mä haluan tuhota kristinuskon ja tappaa Jumalan. Hän oli raivopäissään, kun hän kirjoitti kirjaa lajien synnystä. Ja Marx, Karl Marx, materialismin perustaja, on taustaltaan messiaaninen juutalainen. Ja saksalaiset liberaaliteologit, siis semmoiset, jotka opettaa, että Raamattu on satukirja, jotka opettaa meilläkin teologisessa tiedekunnassa nämä liberaaliteologit, niin saksalaiset liberaaliteologit tuhosivat messiaanisen juutalaisen Karl Marxin uskon. Marx sai käsiinsä Darwinin kirjan ja ihastui. Marx sanoi, tämä antaa minulle tieteellisen perustan materialismille. Marx halusi omistaa kirjansa pääoma Darwinille, mutta Darwinin vaimo kielsi, ei käy. No, sitten seurasi tämmöinen ketjureaktio, että tämmöinen mies kuin Joseph Stalin niin oli Gorin kristillisessä koulussa ja hänen tarkoituksena oli opiskella ortodoksipapiksi. Stalin sai käsinsä Darwinin kirjan, luki sen ja mieli muuttui ja hänestä tuli materialistinen julmuri, joka tappoi 10 miljoonia omia kansalaisiaan. Sama homma Hitlerin kohdalla, hän oli innokas darwinisti, Lenin samoin, Mao edelleenkin vallitsee Kiinassa. Kiinassa muuten sä joudut vannomaan
uskollisuuden valan valtiolle ja se joudut luopumaan kristinuskosta, jos sä haluat valtion viran tällä hetkellä. Kiinassa on semmoinen meininki, että Kiinassa poltetaan raamattuja. Miksi niitä pitäisi polttaa? Sehän on vain paperia. Eihän se voi olla ateistille vaarallinen, mutta se näyttää olevan, kun se pitää polttaa. Suomessapa ei tarvii polttaa raamattuja, koska teologiset tiedekunnat ja liberaaliteologit on tehnyt raamatun vaarattomaksi. On se kaikilla hyllyssä keräämässä pölyä, mutta se on mitätöity. Sitä ei tarvitse polttaa meillä. Se on tällä tavalla tuhottu. Pol Pot tappo miljoonia. Eli ateismin jäljiltä löytyy 200 miljoonaa kuollutta. Ja nyt tämä on hyvä pitää mielessä, että aina kun sanotaan, että kristinusko on saanut aikaan paljon pahaa, niin mä kysyisin, ai niin mitä? Kaikki meidän lainsäädäntö, koulutus, sairaalat, yhteiskunta rakentuu kristillisyydelle ja 10 käskyn varaan. Sairaaloit kutsuttiin ennen lasareteeksi. Se tulee siitä Lasaruksesta, kun Lasarusta autettiin. Sieltä se tulee. Kaikki sivistys, kaikki kulttuuri, kaikki mitä meillä on, se pohjautuu raamattuun. Samoin kaikki tiede, kaikki suuret tiedemiehet, Pasteur, Faraday, mainitakseni muutamia, Newton, oli raamattuun kirjaimellisesti uskovia kristittyjä. Ja tiede on kristinuskon hedelmää, koska raamatussa puhutaan, että on olemassa luonnon lait. Sitten katsottiin, että sitä voi tutkia. Eihän tuolla Intiassa ole mitään vastaavaa yhteiskuntaa kuin mitä kristityissä maissa. Intia, jos sä meet, siellä on joku kuollut kadulle, niin mitä ne tekee? Ne harppoo sen yli, ei ne edes koske siihen. Kaikki paikat on saastaisia ja haisee. Ja ihmisiä ei auteta, koska hinduismi kieltää. Sä et voi auttaa, koska sä häiritset sen ihmisen karmaa. Et antaa olla vaan. Että ainoat yhteiskunnat, jos on hyvinvointia ja järjestystä, ne on protestanttiset uskonpuhdistuksen jälkeen tulleet yhteiskunnat. Sehän on ihan ilmiselvää. Ja samoin juutalainen, Israel, siis juutalaiskristillinen, raamattuun pohjautuva näkemys maailmasta on antanut paljon siunausta, mutta nyt me ollaan menettämässä se. Ja me ollaan, niin kuin Suomikin on siirtynyt rappioyhteiskuntaan tässä ihan muutamassa vuodessa. Mutta aina jos sulle irvaillaan, että kristinusko on paha ja se on saanut aikaa vaan paha, niin kannattaa sanoa tämä vastaväite. Raamattuhan on tietysti totta ja ei Raamattu oikeastaan tarvitse puolustaa, koska Raamattu puolustaa itse itseään, Jumalan sana. Siellä on muun muassa yli 60 Jeesusta koskevaa profetiaa, 12 yksityiskohtaista tarkkaa profetiaa liittyen näihin paikkakuntiin, mitä tuossa on. Jos yksi olisi toteutunut, niin se olisi niin kuin ihmeellistä, mutta jos 10 profetiat toteutuu, niin se on mahdotonta niin kuin tilastomatemaattisesti, mutta se vain osoittaa, että Raamattu on totta. Raamattuhan sanoo itsestään näin, että Jumalan sana on kokonansa totuus. Eli todennäköisyys, että kaikki profetoitu olisi tapahtunut sattumalta, on tosiasiallisesti täysi nolla. Profetioiden toteutuminen vahvistaa, että Raamattu on varmasti totta. Ja kun me tiedämme, että se on varmasti totta, niin siksi voimme täysin luottaa myös siihen, mitä siinä kerrotaan historiasta ja luomisesta. Totta kai, kyllä Jumala on sanansa vahtinut. Ja huomatkaa, että Raamatun 11 ensimmäistä lukua on teologisissa tiedekunnissa tehty saduiksi ja myyteiksi. Miksi juuri noin 11 lukua? No sen takia, että tässä yhteiskunnassa ja myös
monissa seurakunnissa valitettavasti on menossa trendi, kehityssuunta, jonka mukaan synti koitetaan häivyttää, että mikään ei ole synti. Ja huomatkaa, että 11 Raamatun ensimmäistä lukua, niin siellä on kolme koko ihmiskuntaa kohdannutta kovaa rangaistusta. Sen takia ne halutaan pyyhkiä pois. Tehdä Jumalasta semmoinen, joka ei niin kuin mistään piittaa mitään. Kolme rangaistusta. Ensimmäinen oli se, että kun ei uskottu, mitä Jumala sanoo. Käärme sanoi Eevalle, onko Jumala todellakin sanonut. Ruvettiin epäilemään Jumalan sanaa. Kun ruvettiin epäilemään Jumalan sanaa, rangaistus oli kuolema koko luomakunnalle. Mikäs se toinen rangaistus oli? Se oli Noan aikana. Silloin oli ylenpalttinen pahuus päässyt valtaan. Semmoinen pahuus, että sanotaan, että kaikki ihmisen ajatukset oli kaiken aikaa ainoastaan pahat ja maa oli saastunut asukkaidensa alla. Sehän on nykymaailman kuvaus myös, koska Jeesus sanoi, että kun häneltä kysyttiin, että mikä on meininki, kun sä tuut takaisin 2000 vuoden kuluttua, niin Jeesus sanoi, että meininki on sama kuin Noan päivinä. No, ihmiskunta tuhottiin vedenpaisumuksen kautta. Siitä kerrotaan toisessa Pietarin kirjeessä, että viimeisinä päivinä tulee henkilöitä, jotka pilkkaa kristittyjä ja uskovia ja sanoo, että ei ole vedenpaisumusta tapahtunut. Se on ennen sanottu 2000 vuotta sitten, koska siinä samassa luvussa verrataan sitä, että maailma tuhottiin veden kautta, maailma tuhotaan tulen kautta. Kaikki alkuaineet kuumuudesta palaa. Sen takia me ei voida poistaa tietenkään vedenpaisumusta Raamatusta. Ja huomaa, että vedenpaisumuksesta kerrotaan kolmessa luvussa. Yksi luku enemmän luomisesta, vaan kahdessa luvussa. Se on hyvin keskeinen ja tärkeä asia, tuo vedenpaisumus. Se on muuten suorastaan niin kuin hauskaa, kun miten Jumala auttaa uskovia tässä viimeisenä päivinä, koska vuosi sitten tuli tutkimus, siis vuosi sitten julkaistiin tutkimus, jonka mukaan geenitutkimus on, siinä on havaittu, että kaikki ihmiset kautta maailman on muutaman miehen jälkeläisiä. Muutaman miehen jälkeläisiä. No ne sanoivat, että ne on ihan paniikissa tällaisten tulosten takia. Ne sanoivat, että se selittyy sillä, että 100 tai 200 000 vuotta sitten on ollut hirveät sodat ja äijät on tappanut toisensa ja muutama ukko jäänyt henkiin ja kaikki on niiden jälkeläisiä. No Raamatussa sanotaan, että nämä olivat Noan pojat, Seem, Haam ja Jaafet, ja heistä kaikki maailman ihmiset polveutuvat. Viime vuoden toukokuussa tuli julkisuuteen tieteellinen tutkimus, jossa tutkittiin 100 000 eläintä, otettiin 5 miljoonaa verinäytettä. Ja tulos sai tiedemiehet paniikkiin, koska tulos osoitti, että 90% kaikista eläimistä on ollut täällä yhtä kauan. No selitys oli taas se, että joku katastrofi on tappanut kaikkia. Kaikki on lähtenyt samalta viivalta, sen takia kaikki on ollut täällä yhtä kauan. No sehän on selvä, kun ne luotiin samalla viikolla ne kaikki eläimet. Mä tykkään tästä, tämä on Jumalan huumori, että kaikki tällainen tulee päivän valoon tässä ihan vuoden sisään tullut nämä kaikki. Että ei tarvitse niin kuin enää miettiä, että onko se sana totta vai eikö. Kyllä se on totta kaikki, mitä siellä lukee. Se on niin totta kuin ikinä voi olla. Eli voimme täysin luottaa siihen, mitä Raamatussa kerrotaan historiasta ja luomisesta. Luther sanoi tästä näin uskonpuhdistaja, että jos ihminen rupeaa itse keksimään niin kuin juttuja Jumalan sanan tilalle, niin silloin tullaan tilanteeseen, missä ihminen tekee omasta järjestään epäjumalan ja menettää koko Raamatun. Raamattu on rehellinen kirja. Uskon sankarien töppäykset ja puutteet on kirjattu. Noa tuli arkista ja joi itsensä humalaa ja
Mooses teki jekkua ja tappoi yhden egyptiläisen ja Daavid sekoili toisen miehen vaimon kanssa ja niin poispäin. Niin nämähän on niin kuin täysiä konnia itse asiassa. Että ei siellä, jos tämä olisi ihmisten keksimä uskonto, niin ei siellä kerrottaisi näin kamalia juttuja juopottelevasta Noasta tai Mooseksesta, joka tappoi yhden egyptiläisen miehen tuosta vaan, ja Daavidista, joka sekoili lähimmäisensä vaimon kanssa. Että siis ei, tämä ei ole ihmisen niin kuin keksimä uskonto, niin kuin nämä aina sanoo, että se on ihmisen keksimä uskonto. Siis ei ihminen keksi uskontoa, missä Jumala suostuu ihmisten pahoinpideltäväksi, menee ristille hakattavaksi, syljettäväksi, vuotaa verta, missä Jumala tekee sen, kärsii enemmän kuin kukaan muu, hikoilee verta, pelastaakseen häneen uskovat. Ei semmoinen uskonto voi olla ihmisen keksimä. Sen takia Raamatussa sanotaankin myös, että sana rististä on hullutus. Niinhän siellä sanotaan. Niille, kuka uskaltaa kuulla lopun. Niille, jotka joutuvat kadotukseen. Se on aika kova juttu. Nämä ei ole mitään pikkujuttuja, nämä on isoja juttuja. Tuossa oli Helsingin Sanomissa pari kuukautta sitten artikkeli, missä nykyisen arkkipiispan, oliko se nyt teologinen erityisavustaja tai erityisasiantuntija tai mikäli joku teologian tohtori niin kuin sanoi, että Jeesus on huono miehen malli, kun Jeesus puhuu pehmosia. Mitä pehmosia Jeesus puhuu? Oliko se pehmosia, kun Jeesus sanoi, että joka viettelee yhden näistä lapsista, olisi parempi, että myllyn kivi ripustettaisiin hänen kaulaansa ja heitettäisiin merten syvyyteen. Ja vielä olisi parempi. Mikä se toinen vaihtoehto on? Ikuisen tulen rangaistus. Jos katsotaan Jeesuksen puheita, jos sulla on sellainen raamattu, missä Jeesuksen puhe on punaisella, ota viivotin ja mittaa, mistä Jeesus puhuu eniten. Jeesuksen puheiden pääasiallisen sisältö oli varoitus iankaikkisesta kadotuksesta. Sen takia, kun hän joutui maksamaan siitä karmeen hinnan, että me pelastutaan. Ei ollut mitään pehmopuheita. Mä en voi käsittää, miten joku teologinen erityisasiantuntija menee sanoa, että Jeesus puhuu pehmosia. Ei suinkaan. Jeesus kertoi meille maailman parhaan uutisen evankeliumin, mutta hän myös varotti, jos ei ota sitä vastaan, mitä tapahtuu. No, mikä sitten on totuus? Tästä me puhuttiinkin jo. Luonnontiede, se ei etsi totuutta, vaan se etsii parasta jumalatonta selitystä. Tämä on hyvä huomata, että luonnontiede ei ole niin kuin rehellistä peliä, koska lähtökohtaisesti se ei etsi totuutta, vaan se etsii vain jumalattomia selityksiä. Sen takia luonnontiede naamioidaan niin kuin rehelliseksi tieteeksi, niin kuin koeputkia laboratoriossa. Ei se ole sitä. Totuutta et ikinä voi löytää pelkästä energiasta ja aineesta. Sitä paitsi totuuksia voi olla vain yksi. Nykyään, jos sä sanot nykyään, että totuuksia on vain yksi, niin sua pidetään ihan pöhkönä. Mutta tottahan se on, eihän totuuksia voi olla kuin yksi. Totuus on persoona, se on Jeesus, tiedon lähde, sana. Sen takia tiede ei koskaan löydä totuutta, koska se ei etsi Jeesusta, jossa on kaikki tiedon ja viisauden aarteet kätkettyinä. Tämän takia, hyvät veljet, on muuten erittäin tärkeää, että te luette Raamattua ja tutkitte sitä ja käytte Raamattupiirissä, koska jos ette te lue Raamattua, te kuolette aika nopeasti. Ihminen, joka ei lue Raamattua, niin sille käy kehvelisti, se kuolee, tulee hengellinen kuolema. Mä varoitan. Mä olin kiireinen lääkäri olevina ja mä ajattelin, että ei mulla ole aikaa lukea tuota Raamattua, niin mun uskon elämä rupesi kuivaan kasaan. Mä valitin sitä yhdelle luotettavalle veljelleni. Se sanoi mulle, että ai sä sanoit, että sulla ei ole aikaa. Et sä huomannut, että kun sä heräät 6:30, niin siellä on sitä ennen 1 tunti ihan vapaata aikaa. Et herää 5:30. Siellä on sulle varattu sen tunti Raamatun lukuun. Niin täällä valita sitä ajan puutetta, että siellä on aikaa. Ota sieltä.
Tämä on niin kuin elämän ja kuoleman kysymys, tämä Raamatun tutkiminen, koska Raamattu ravitsee sua ja antaa sulle niin kuin hengellistä voimaa. Koska ei tässä uskos ole kysymys niin kuin vaan uskosta, vaan Jumalan voimasta. Voimaa. Sitä me tarvitaan. Me ollaan muuten aika voimattomia, jos ei me tunneta Jumalan sanaa. Kristinusko on totta, koska uskoon tuleminen on muuttanut monien elämän. Mä olen tässä kertonut tähän liittyen yhdestä lääkäristä Kalifornian San Franciscossa, joka teki paljon hyvää ja auttoi juoppoja ja prostituoituja ja ruokki kerjäläisiä ja teki tämmöistä hyvää työtä. Ja hän oli erittäin suosittu mies ja kaikki arvosti häntä, kun hän teki tätä hyvää. Niin siellä oli yksi vihainen ateisti San Franciscossa, joka halusi tuhota tämän lääkärin ja sanoi, että tuu väittelee mun kanssa julkisesti, niin mä tuhoon tuon sun kristinuskos. Mä revin sen kappaleiksi. Tämä lääkäri sanoi sitten, että okei, mikä siinä? Minä tuon siihen kokoukseen 100 ihmistä, jotka on vapautunut alkoholista, huumeista, prostituoiduista Jeesuksen avulla. Riittää, kun sä tuot 1, joka on vapautunut jostakin tämmöisestä ateismin avulla. No mitä tapahtui? Ei tapahtunut mitään, koska se ei löytänyt yhtä, jonka elämä olisi muuttunut ateismin avulla. Se muuttaa ihmisen, kun tulee uskoon. Ihmiseen tulee Jumalan pyhä henki ja Kristus tulee asumaan. Sen kyllä huomaa, niin kuin mä olin ennen olevinaan aika niin kuin kova äijä ja maailmanmies ja muuta, niin ja maailma tykkäs minusta. Mä olin muun muassa Helsingin aluelääkäriyhdistyksen puheenjohtaja ja muuta tämmöistä, mutta sitten kun mä tulin uskoon, niin se oli eri mies. Alettiin niin kuin halveksua ja syrjiä eikä pidetty minään. Et kuka on kokenut sitä, että jos sut tiedetään uskovaksi, niin sä oot vähän niin kuin tuollainen hörhö tai muuta, että ei oikein tykätä. Niin se on sitä jokapäiväistä leipää meille, jotka uskallamme tunnustaa uskomme, mutta mistä se johtuu, niin se johtuu siitä, että maailma ei pidä sinusta. Maailma aistii sinussa Kristuksen ja se hyökkää sinussa olevaa Kristusta vastaan. Että älä ota niin kuin sitä niin raskaasti. Se on hyvä merkki, jos sua syrjitään, koska se on merkki siitä, että Kristus on sinussa. Ei haittaa, se kuuluu asiaan. Raamatussa sanotaan, että maailmassa teillä on ahdistus. No niin onkin. Ei, tämä on niin kiva paikka. Me ollaan vieraita ja muukalaisia maan päällä, mutta olkaa turvallisella mielellä, sillä Jeesus sanoi, että hän on voittanut. On kiva mennä, tai en mä tiedä, voinko tuosta sanaa käyttää, mutta kuoleman jälkeen niin voidaan mennä luottavaisena taivaan portille, koska asianajaja on Jeesus. Ei hätää. Ei sinne parane mennä, jos sun asianajajas ei ole Jeesus, niin enpä uskaltaisi kokeilla. Että se vapauttaa meidät. Kun mä tulin uskoon, niin mä ajattelin, että mulle valkeni, että mähän on ihan täys ahne, itsekäs, roisto, täydellinen konna ja ihan täys itsekäs, ahne ihminen. Niin mä sanoin sitten tuolle yhdelle vanhalle Kiinan lähetille, joka oli ollut Kiinassa koko ikänsä ja selvinnyt maan aikana hengissä siellä niin kuin kulttuurivallankumouksesta, niin mä sanoin, että mitä tämä uskonto on, kun joka päivä mä tunnen itteni ihan suuremmaksi konnaksi, niin se vähän katteli mua ja hymyili sanoi, että kuule Pekka, sä olet oikealla tiellä. Eli pyhitys on syvenevää synnin tuntoa ja se niin kuin ei jätä meitä niin kuin rauhaan, että me ollaan yksin omaan riippuvaisia siitä, mitä Jeesus on tehnyt, eikä mistään omista jutuista. Että tämä on niin kuin se ydinasia, että jos sä meet taivaan portille ja kaivat taskustasi jonkinlaisen ansiolistan, niin
kyllä sut pannaan paluupostista takaisin niin kuin oppimaan, että mikä tämä homma niin kuin on, että Kristuksen työhön ristillä ei voi lisätä mitään, se on Kristuksen häpäisemistä. Että älä niin kuin masennu, jos sä koet itse syntiseksi, se on hyvä juttu. Sellainen, joka kokee itsensä hurskaaksi ja virheettömäksi, niin silloin syytä huoleen. Siinä niitä vanhoja juttuja ei kannata miettiä. Mehän ollaan kaikki enemmän tai vähemmän konnia ja roistoja, eikö vaan? Niin ei niitä kannata märehtiä eikä miettiä, vaan ei Jumala niitä muista. Kun ne on käsitelty, annettu anteeksi, heitetään tuosta selän taakse ja ne kuuluu plops. Ne putoo unohduksen mereen ja siellä on kielletty, paholainen ei saa pilkkiä siellä. Että se on kalastuskielto. Ei niitä kannata miettiä, katsotaan eteenpäin. Ja iloitaan siitä, että ei Jumala niitä muista, eikä muistele, eikä kaiva esiin. Ne on käsitelty ja annettu anteeksi, oli sitten mitä tahansa. Että monia niin kuin murhamiehiä ja muita, ne ei voi vapautua mitenkään muuten kuin tällä tavoin. Että Jeesuksen toisella puolellahan oli murhaaja, tai varmaan molemminkin puolin, niin se murhaaja siellä keskusteli Jeesuksen kanssa ja sanoi, että muista minua, kun tulet valtakuntaasi. Jeesus sanoi, että tänä päivänä sinun pitää olemaan minun kanssani paratiisissa. Se oli siinä. No, Jeesuksen elämä ja ihmeet ja ylösnousemus todistavat, että hän oli ja on Jumala. Jeesus teki paljon ihmeitä, herätti kuolleita. Ja Jeesus sanoi näin, että jos ette usko, mitä mä sanon, niin uskokaa ainakin noiden ihmeiden takia. Jeesus vahvisti, että hän on Jumala tekemällä ihmeitä. No nyt tulee testi. Mä testaan, että kuka täällä on kristitty. Tämä on tämmöinen testi, että pystytkö sä sanoa, niin kun mennään yksi viiva kerrallaan. Että ensimmäinen testi on, Raamattu on Pyhän Hengen johdatuksessa kirjoitettu ja kaikki sano aamen. No sitten toinen viiva. Jeesus sikisi Pyhän Hengen vaikutuksesta. Kaikki sanoo aamen. Aamen. Jeesus teki ihmeitä. Jeesus nousi kuolleista. Jeesukseen uskomalla meillä on iankaikkinen elämä. No niin, sä oot kristitty. Mutta kuinka moni sanoo Suomessa näihin aamen? Mahtoko Jeesus nyt sitten syntyä neitsyestä ja oliko ne ihmeet oikeita ihmeitä? Ja niin kuin eräs entinen piispa, kun häneltä kysyttiin, että ylösnousemuksesta, niin tässä äskettäin sanoi, että en mä tiedä, missä Jeesuksen luut on. Jos me ei uskota ylösnousemukseen, niin kuin Paavali sanoi, turha on teidän uskonne, että olette kaikista ihmisistä surkuteltavimmat. Mutta mikä tämä testi on, niin kun sä sanot näihin kaikkiin aamen, niin sä olet nykymaailman silmissä, sä olet fundamentalisti. Elikkä sut leimataan, sun luodaan leima otsaan, pama. Tää on fundamentalisti, sitä ei pidä ottaa vakavasti. Mutta jos et sä usko näihin, niin et sä ole mikään kristitty. Meillä on nyt, mä sanoinkin ehkä, että meillä on 57% papeista isossa kirkossa, jotka ilmoittaa, että he on heti innokkaita vihkimään homoja ja lesboja. Tämmöinen henkilö ei ole kristitty. Piste. Mutta se on hyvä niin kuin muistaa, että mihin me nojataan. Raamattuhan on tarkkaan ottaen, se on Pyhän Hengen kirjoittama kirja. Jos et sä siitä jotain ymmärrä, vika ei ole Raamatussa, se voi olla sinussa. Eli tää on niinku, tästä mä lähden, että Raamattu on totta, se on totta, se on Jumalan ilmoitus. Jos en mä siitä jotain ymmärrä, niin se on muomaa tyhmyyttäni. Tai sitten mä pyydän, että Pyhä Henki selittää. Pyhä Henki lohduttaa, opettaa, selittää, kasvattaa. Ja myös tukistaa. Sen takia mulla ei ole enää tukkaa jäljellä, kun mä oon tukistettu niin paljon. Ihmisiä koetellaan myös. Muistakaa, että ihmisiä koetellaan.
Jumala koettelee ihmisiä saadakseen tietää, mitä ihmisen sydämessä on. Meitä voidaan myös nöyryyttää ja tukistaa. Rakastava isä antaa vitsaa, mutta nykyään se on kielletty laissa. Lapset voi haastaa vanhemmat oikeutta ja ne saa sakkoja, jos ne vähän antaa luunappia. On sitä herkkua saatu maistaa. Kuinka moni on saanut maistaa näitä herkkuja maalliselta isältä, niin eipä hän tuo mitään haitannut ja kaikki oli niin kuin perusteltu. Ja hyvin hellästi annettu, että ei siinä mitään. Mutta ja kuka on sun kaveris? Sun kaveris on semmoinen, joka sanoo sulle, että kuule, sä oot nyt ihan täysin pielessä. Mutta se, joka vaan kehuu sua, se ei ole sun kaveris. Mulla on yksi kaveri, hyvä ystävä, jonka kanssa me tehdään paljon yhteistyötä, niin hän sanoo mulle aina päin naamaa, että kuule nyt sä olet kuule ihan, niin kuin, ihan harha teillä. Niin se on kiva, mä kiitän, kiitos sua, että huomautit. Että sen takia seurakuntayhteyttä ei pidä jättää, koska ne vähän niin kuin vahtii meitä. Että älkää ihmeessä jättäkö niin kuin seurakunnan kokousta tai raamattopiiriä. Että yksinäinen kristitty, niin sudet syö sen. Ei ole mitään mahdollisuuksia. Sen takia pitäkää veljespiirejä ja raamattopiirejä ja hankkikaa sinne niin kuin luotettavia opettajia, ei mitään liberaaliteologiaa. Ja tämä tulikin jo esiin, että läntisen maailman yhteiskuntajärjestys ja tiede perustuvat raamattuun. No siihen ne perustuu. Ei sitten ole epäilystäkään. Joka päinvastaista väittää, että uskonto olisi tai kristinusko tieteen vihollinen, niin ei se tiedä, mistä se puhuu. Tapio Puolimatka erityisesti on niin kuin tämän osoittanut hyvin kirjoissaan. Ja mä varoitan tuosta teistisestä evoluutiosta, eli darwinistisesta kristinuskosta, että ajattele, että 90% tämän maan saarnaajista koittaa naittaa tätä Darwinia ja Jeesusta yhteen silleen, että ne sanoo, että Jumala loi. Tai Jeesushan on se lue, Jeesus loi tappamalla epäonnistuneita prototyyppejä 3,5 miljardia vuotta saadakseen aikaan ihmisen, niin tämä on niin kuin täysin pöhkö juttu. Ja vanhana ateistina mua harmittaa tämä hirveästi, koska mä olin ateisti sen takia, että mä uskoin tähän Darwiniin. Ja sitten nämä hyväkkäät panee sen ateistien ainoan aseen, se on niiden ainoa ase, yhdistää sen kristinuskoon, niin se on täysin järjetöntä. Miten mä voin näin sanoa, koska Jeesus uskoi luomiskertomukseen, Jeesus viittasi jokaiseen luomiskertomuksen lukuun ja kaikkiin henkilöihin. Jeesus usko, mä haluan uskoa samalla kuin Jeesus. Ei Jeesus pitänyt luomista Aadamia ja Eevaa myytteinä, ei tietenkään, ne oli todellisia henkilöitä, todellisia tapahtumia. Jeesus sanoi, että ettekö ole lukeneet, että luoja jo alussa loi heidät mieheksi ja naiseksi. Ja huomatkaa, nyt koitetaan sekoittaa tämä mies ja nainen, niin että jossain Googlessa oli, että täällä olisi niin kuin 50 erilaista sukupuolta ja jokainen lapsi voisi valita, haluaisi olla tyttö vai poika. Tämä on niin, kuin niin uskomatonta sekoilua, että jokainen lääkäri tietää, että nainen on XX ja mies on XY kromosomeltaan. Jotakin harvinaisia sairauksia on, mutta ne on harvinaisia kromosomipoikkeamia. Ja se, että joku teini tyttö haluaa olla poika tai päinvastoin, niin se on teinifantasioita. Ei sen takia, että ne ilmoittaa, joku tyttö ilmoittaa, että mä haluan olla poika, niin ei sitä pitää ruveta leikkelemään ja hoitelee hormoneilla, koska se on ihan tyypillistä teiniajan fantasiaa, joka menee ohi sitten, kun ne aikuiseksi tulee. Jokainen lääkäri tietää, että ihmisellä on aikuisen aivot 24-vuotiaana. Sitä ennen ei saa tehdä mitään. Sitten se on vasta aikuinen. Tietyt poliittiset tahot tässä maassa haluaa, että se olisi ilmoitusasia lapselle, että mä haluan olla tyttö tai poika, siis teini. Ja sitten ruvettaisiin leikkeleen, niin tämä on sanoisin rikos, rikollista puuhaa. Mutta nämä on niin kuin Lootin päivät, niin kuin Jeesus sanoi 2000 vuotta sitten, että kun hän tulee takaisin, meininki on niin kuin Lootin päivinä kirjas. Lääkäri Luukas ylös Luukan evankeliumin luvussa 17.
Ja varoitus heille, jotka eivät myönnä ilmeistä suunnittelua luonnossa ja väittävät, että se musiikki meillä, että Jumala on luonut evoluution. Minkä ihmeen takia Jumala olisi luonut evoluution, kun Jumala olisi voinut luoda saman tien suoraan ihmisen ja kalat ja muut. Ne on niin kuin täysin järjettömiä väitteitä. Roomalaiskirjassa on, tämä on mielenkiintoista, roomalaiskirjassa on profetoitu tämä evoluutioteoria. Nämä ihmiset, jotka hylkää Jumalan, ne muuttaa katoamattoman Jumalan kirkkauden katoavaisen ihmisen ja lintujen ja nelijalkaisten ja matelevaisten kuvan kaltaiseksi. Tuossa on profetoitu, että evoluutioteoria tulee. Se on siinä. Sä voit lukea tuota kotiläksynä koko roomalaiskirjan ensimmäinen luku, niin näet, mitä tästä seuraa. Kyseessä on tarkka nykyajan kuvaus. Mä voin sanoa, mitä siitä seuraa. Siitä seuraa, että Jumala on jättänyt heidät kelvottoman mielensä valtaan tekemään sopimattomia, ja sitten tulee tämä homo- ja lesbokuvaus. Se on ihan kuin just sopii nykypäivään. Mitä tästä seuraa, kun otetaan tuo evoluutioteoria, niin mitkä on seuraamukset? Raamattu on uskomattoman tarkka ja täsmällinen näissä profetioissa. Kolossalaiskirjassa varoitetaan, että katsokaa, ettei kukaan saa teitä saaliikseen järkeisopilla ja tyhjällä petoksella, pitäytyen ihmisten perinnäissääntöihin ja maailman alkeisvoimiin eikä Kristukseen. Eli maailman alkeisvoimat, painovoima ja sähkövoima olisi niin kuin luonut kaiken. Ei tietenkään. Eli tässä varoitetaan naturalismista, joka tarkoittaa sitä, että jonka mukaan todellista on vain olemassa oleva maailma, ja joka on kehittynyt luonnon neljän perusvuorovaikutuksen tuottamana ilman ulkopuolista älyä. Ja kaikki ilmiöt olisi materialistisesti selitettävissä. Ei tietenkään. Tämä on ihan järjetön väite. Eli tämä evoluutio on niin kuin varsinaista näennäistiedettä, eli täyttä humpuukia. Noin, ehkä mä hyppään tuon yli. Sitä paitsi luomakunnan alussa pitää olla täydellinen järjestys, jotta aikaa voi mitata epäjärjestyksen kasvusta. Tuossa kun mä sanoin, että aikaa mitataan epäjärjestyksen lisääntymisestä, niin jos tämä on nyt sitten alkuräjähdyksessä luotu tämä systeemi, niin kyllähän tässä oli yksi kaveri, joka silloin oli mökkitontilla isoja kiviä ja se dynamiitilla niitä räjähti pienemmiksi, niin se sanoi, että kun dynamiittipötköt räjähteli ja kivet hajosi, niin sanoi, että ei siitä nyt kyllä järjestystä oikein tullut, kun meni kaikki lensi ilmaan, niin nämä väittää, että maailman suurin dynamiittipötkö olisi ollut tietysti alkuräjähdys, pam. Siitä olisi tullut maailman suurin epäjärjestys, niin mistä tämä kaikki järjestys sitten tulee? Tämä on niin, niin pöhkö juttu tämä, mutta se, mitä hölmempi juttu, niin sen paremmin se näyttää menevän jakeloon. Mutta Jumala pisti tankin täyteen, kun hän loi maailman. Et hän loi niin kuin toimivan maailman heti, ja siellä oli bensaa tankki täynnä, ja nyt se loppuu kohta se bensa, ja maailma loppuu. Mutta kaikki, niin kuin, mitä täällä on, niin viittaa tähän luomiseen. Eli Big Bang, alkuräjähdys, maailman suurin räjähdys, olisi synnyttänyt tietysti maailman suurimman epäjärjestyksen, tulipallon, lämpökuoleman. Eli tuommoinen paukku, niin kuin sanotaan, että toi tapahtui jostakin tuntemattomasta syystä 13,8 miljardia vuotta sitten jysähti, niin kun olisi sitten muka kaikki syntynyt, kaikki järjestys, niin onhan tämä niin kuin aivan järjetöntä. Tämä on järjetöntä tämä materialismi, koska sen täytyy selittää kaikki asiat pelkästään aineen ja energian avulla. Eihän siitä mitään tule. Jos sulla on auto, joka kulkee bensalla, niin siinähän sulla on sitten se moottori ja energiaa, niin ethän sä sitä bensaa paa sinne tavarasäiliöön ja sytytä sitä palamaan, että ei se auto sille kulje eteenpäin, vaan se bensa pitää panna sinne moottoriin, että se kulkee eteenpäin. Että järjestys ja systeemit pitää olla. Tuossa on mulla yksi tuommoinen kirja mukana, Eliömaailma rappeutuu, niin tämä on jänne juttu, että tämä on professori Sanfordin kirjoittama kirja, ja tämä osoittaa, että
Me olemme olleet täällä 6000 vuotta, koska aina kun lapsi syntyy, niin siinä on 100-300 kopiointivirhettä, joita vanhemmissa ei ollut. Sitten kun se saa lapsi, siinä on taas 100-300 lisää ja niin edelleen. Ihmiskunnan perimästä näkee, että siellä on 224 000 kopiointivirhettä. Me ollaan hyvin lähellä ihmiskuntana sukupuuttoa ja todennäköisesti ne 6 sukupolven kuluttua on ihmisen vuoro kuolla pois ihmiskunnan näiden virheiden takia. No me tiedetään tietysti, että Jumala loi ihmisen ja luomiskertomuksen lopussa luki, että tulos oli sangen hyvä. Jos Jumala sanoi, että se oli sangen hyvä, niin se oli tosi hyvä. Ei se ollut yhtään virhettä siellä ihmiskunnan perimässä. 6000 vuodessa ihmiskunnan perimään on kertynyt 224 000 virhettä ja me ollaan hyvin lähellä sukupuuttoa. Ja me tiedetään siis paljonko virheitä on. Me tiedetään virheiden kertymisnopeus. Jos me mennään taaksepäin kattoon, me tullaan pisteeseen, jos ei ollut ainuttakaan virhettä. Se oli 6000 vuotta sitten. Se palaa betoniin sen, että Raamattu on totta. Ja sitten nämä, jotka sanoo, että nyt viimeisin tieto on, että ihminen on ollut täällä 300 000 vuotta. No, sinä aikana se olisi virheiden takia, kopiointivirheiden takia, kuollut 30 kertaa sukupuuttoa. Nimittäin perimä on semmoinen tietonauha, jossa on koodimerkkejä. Ja kun solu jakautuu, niin sitä kopioidaan nopeudella 1000 merkkiä sekunnissa. Se vauhti on niin huima, että sitten tulee virheitä. Ja ne virheet jää sinne ja kertyy, jos ei ne tapa, niin ne jää sinne oleilemaan. Että tämä on, niinku, tämä on verrattain niinku uskomatonta, mutta totta. Eli kun katsoo tuota ihmisen perimää, niin siitä näkee, että 6000 vuotta sitten niin se rupesi happanemaan. Ja nyt se on tuommoista romua. Että kaikki niinku osuu kohdalleen tässä. Että Raamattu pitää kutinsa. Et joku sanoi, että mitä sä puhut siitä 6000 vuodesta, niin mä sanon, että se on tieteellistä, koska ihmisen perimästä nähdään, että ihminen on ollut täällä 6000 vuotta. Se on tosi asia. Se ei ole mitään satua, vaan se on tosi asia. Ja miksi Jumala olisi niin kuin askarrellut tämän maailman kanssa 13,8 miljardia vuotta torakoiden ja hyttysten ja hiirien kanssa, ennen kuin se olisi sitten saanut aikaiseksi ihmisen. Ei Jeesus ole mikään askartelija, joka askartelisi ihmisen ja siihen menisi miljardeja vuosia. Jeesus sanoi, että ihminen, se on siinä. Muistakaa, että Martta, Maria ja Lasarus, Jeesus oli siellä usein kylässä ja eräänä päivänä Jeesus oli kaukana muualla ja Jeesukselle tultiin kertoa, että Lasarus on sairas. No Jeesus, ei Jeesus sinne rynnännyt. Se odotti 4 päivää. Miksi? Koska Jeesus halusi olla varma, että Lasarus mädäntyy ja haisee mädältä. Sitten Jeesus tuli sinne ja toinen syy oli, että sinne oli kertynyt todistajia, sadoittain juutalaisia varmaan, jotka itki siellä Lasarusta. Ja Jeesus liikuttui ja Jeesuskin itki ja sitten Martta ja Jeesus rupesi puhumaan ylösnousemuksesta, niin Martta sanoi Jeesukselle Lasaruksesta, että Herra, hän haisee jo. Tuli nenää tuli haju. No mitä Jeesus teki? Tulee ulos Lasarus. Ja Lasarus tuli. Siis näin kauan kesti mädästä lihasta luoda ihminen luojalle, joka on Jeesus. Ja tämä oli niin kova pommi, että kun todistajia oli sadoittain, niin ei ylipapit ja kirjanoppineet yrittänyt kieltää sitä, kun todistajia oli liikaa. Jos ne olisi kieltänyt sen, niin ne olisi joutunut naurunalaisiksi, kun oli satoja todistajia. Mitä ne teki? Niillä oli jo olemassa päätös tappaa Jeesus oman asemansa ja palkkansa turvaamiseksi. Mutta mitä muuta he päätti silloin?
Niin, he päättivät tappaa Lasaruksenkin, koska se oli elävä todiste Jumalan pojan voimasta. Ja tämä niille, jotka sanoo, että että kyllä Jeesus varmaan loi ihmisen tappamalla prototyyppejä 3,5 miljardia vuotta, niin ei. Koska se ei sovi Jeesuksen luonteeseen. Ei Jeesus ole mikään murhaaja. Ja sitä paitsi, kun luodaan uudet taivaat ja uusi maa, mistä Raamattu puhuu, jos ei ole enää sairautta ja kuolemaa, niin kestäisikö senkin luominen sitten miljardia vuosia? Ei. Kun Jumala on kaikki valtias. Jumala sanoo, että se on siinä ja sillä siisti. Huomatkaa, että tämän maailman, missä me nyt elämme, niin sen luominen oli tietysti ihme. Ei me pysty tästä selittämään. Jumala sanoi, tulkoon vesi, veteen kaloja ja ilmaan lintuja, niin ne oli siinä. Suunsa henkäyksellä hän loi tähdet, sanotaan psalmissa. Huomatkaa, että luomisesta puhutaan Raamatussa satoja kertoja luomiskertomuksen ulkopuolella. Se on keskeinen teema. Luomisesta, lankeemuksesta, vedenpaisumuksesta, jotka on kaikki mitätöity myyteeksi, puhutaan Raamatussa yli 300 kertaa. Ei ne ole mitään pikkujuttuja. Raamattu romahtaa, ellei ne ole totta. Et sen takia lähtökohta on hyvä olla se, että Raamattu on sulle Jumalan sanaa, Pyhän Hengen kirjoittama kirja. Se on historiallisesti ihan totta. Ja kaikki, mitä siinä on sanottu, on toteutunut ja mitä siinä on profetoitu, tulee toteutumaan pilkun tarkasti. Ja tästä on hyvä pitää kiinni. Koska muuten, jos sä rupeat sieltä jotain muuttaa, niin sä menetät koko paketin. Tämä on tosi tärkeä asia. Mutta tämmöisille ihmisille, jotka uskoo näin, niin niitähän pilkataan. Mutta sehän kuuluu asiaan. Siitä kannata hermostua sen enempää, mutta me, joille on annettu tämä kallis uskon lahja, että me uskomme Jumalan sanan ja että Jeesus on Jumalan poika ja että Raamattu on totta, niin ei meillä ole mitään hätää. Jumala on antanut meille pyhää henkeään, joka meitä auttaa, lohduttaa, opastaa, niin luotamme siihen, eikä mennä näiden liberaaliteologian kelkkaan.